We have to go to Baghdad, Secretary. We're going to Bernard Shaw in Baghdad. Loukkaantuneiden joukossa on myös suomalainen mies, joka on ministeriön mukaan kuitenkin
kumppaneiden joukossa on myös suomalainen mies, joka ulkoministeriön mukaan kuitenkin selvisi onnettomuudesta vain vähäisillä naarmilla. 30 ihmistä on loukkaantunut Unkarissa aamulla sattuneessa bussiturmassa. Loukkaantuneiden joukossa on myös suomalainen mies, joka ulkoministeriön mukaan kuitenkin selvisi onnettomuudesta vain vähäisillä naarmilla. 30 ihmistä on loukkaantunut Unkarissa aamulla sattuneessa bussiturmassa. Loukkaantuneiden joukossa on myös suomalainen mies, joka ulkoministeriön mukaan kuitenkin selvisi onnettomuudesta vain vähäisillä naarmuilla.